Eli Alusnäyttäjä, tämä ei ole Settimo Pulkkinen, joka selostaa Formula 1-kisoja, niin ei ole. Onko teille usein sekoitettu toisilta? No oikeastaan vaan tällaisessa tilanteessa, että löi vähän joku hauskassa mielessä. Miltä on paljon toi pätkä? Täällä on aika paljon yleisöä paikan päällä ja yleisö on niin lähellä. Oikeesti ihan kiinnostavaa ja toiseksi te oli aika hyvässä muutossa. Oli ihan mukava, joo. Kyllä, kiitos.